jälleen mies ja kamera, että popisee Yle. Pidetään pian luento tuosta ensivaikutelmasta ja muutenkin mennään vähän sosiaalidynamiikassa tuon syvemmille vesille. Eli tärkeää ei ole niin se ulkopeli kuin sisäpeli. Ulkopeli on just se, mitä ihmiset näkee ulkopäin, sun vaatetuksen, ryhdin, äänenpainon, käyttäytymisen. Että paljon tärkeämpää on sisäpeli, ja sisäpelihän on asenne, mielenhallinta, arvot ja monia muita asioita. Itse asiassa näitä kaikkea ei oikein pysty jäsentämään tai laittaa mihinkään listaa, koska ihmisyys ja miehisyys on aika monimutkainen juttu, että monimutkaisessa maailmassa, joka muuttuu koko ajan, niin esimerkiksi ne opit, jotka mulla on 80-luvulla annettu, niitä ei tee tänä päivän hevon helvettiin. Joista yksi on ensivaikutelma. Ensivaikutelman arvo ei ole niin tärkeä kuin annetaan yleensä ymmärtää. Että totta kai pitää käyttää työpaikka-haastattelussa asiallisesti, pukeutuu hyvin, mutta jos työpaikka-haastattelu menee pieleen, niin ei se haittaa. Ensivaikutelmalla annetaan ihan liikaa arvoa ihan sen takia, että kyse on vallasta ja rahasta. Eli siis sehän on kehitetty aikanaan, kun puhutaan syvemmillä tasolla, on ollut kalojen aika, nyt mennään vesimiehen aikaan. Ja kalojen aika on ollut just silleen, että ylhäältä alas käskytys. Ja vesimiehen aika menee silleen, että etitään itseämme, suhdettamme luontoon, Jumalaa ja toisiin ihmisiin. Niin se on aikana luotu kalojen aikana suurteollisuuden hyötykäyttöön, jonka tarkoitus on ollut nimenomaan se, että yksittäinen työntekijä on arvoton suuren firman edustajan edessä. Eli tuut nöyristelleen pyytämään työpaikkaa tai pankinjohtajan kanssa lainaneuvottelussa, tuut kerjäämään rahaa. Pointti on se, että sun on tehtävä hyvä ensivaikutelmas isompiin herroihin kuin sinä olet. Eli se on yksi allistamisen muoto, henkisen allistamisen muoto, sanoisin näin. Eli sillä on pitkät perinteet, mutta että loppujen lopuksi ihmiset on ihmisiä. Että jos mä teen jollain ihmiselle huonon ensivaikutelman, kuten vaikka sulle, mutta sitten jos mä menestyn, saan rahaa, valtaa, vaikutusvaltaa, mun nimi nousee, alan seurustelee supermallinkaan, sä oot silti mun ystävä, koska mulla on enemmän valtaa, rahaa, vaikutusvaltaa, kontakteja kuin sulla. Ja ihmiset aina etsii vahvempien seuraa. Tätä ei saa sanoa ääneen, mutta valtaosa ihmisistä on niinku B-luokan ihmisiä, ne on lampaita. Tätä ei saa sanoa ääneen, mutta mäkin olen halunnut aina saada oppiisani, joka neuvoisi mulle ja tekisi sen. Ei siinä ole mitään pahaa, että ihmiset haluaa johtajan, jonka sanaa voi luottaa ja jota voi seurata. Pointti on se, että tänä aikana niitä johtajia on hyvin vähän. 70-luvulla niitä oli vielä paljon. Ja se oli hyvä aikaa. Oli niin kuin tehdas ja tehtaanjohtaja, kaupunginjohtaja, pankinjohtaja, poliisi. Niihin pystyi luottamaan. Sitten tänä päivänä pystyy enää luottamaan poliitikkoihin, byrokraatteihin, suuriin yrityksiin. Se, että voi pystyä luottamaan tänä päivänä kenkään muuhun oikeastaan kuin itteisiä sun lähellä oleviin ihmisiin. Että tämä on vähän kyyninen näkökanta, mutta että just nämä Riihimäen ampumiset ja kaikki nämä johtuu just siitä, että suomalainen mies on menettänyt hallinnan omaa elämäänsä. Se ei enää pysty rakentamaan elämää niiltä lähtökohdista, joita sillä on opetettu. Että mene töihin tai opiskele, mene töihin, perusta perhe, oot töissä eläkeikää saakka ja jää eläkkeelle ja näin. Se turvaverkkorakenne on ajat sitten kadonnut. Tehtaat on lähtenyt jonneen helvettiin. Firmoja ei ole, mistä tänä päivänä kukaan. Siellä on vaan byrokraattinen johto, jota kiinnostaa omat optioedut. Ja ennen kaikkea niillä ei ole penniikä kiinni johtamissa yrityksessä toisin kuin mulla. Ja suomalainen mies on menettänyt hallinnan omaa elämää. Se hallinta pitää ottaa takaisin. Ja se aloitetaan pienissä asioissa just niin kuin silleen, että ei välitetä siitä, mitä muut ihmiset meidän tekemisistä sanoo. Ja se on myös se pointti. Koska ensivaikutelmalla on myös se, ja tämä on työntekijäpuolikin on tämän sanonut, että se on muutakin kuin se, kun sä tulet ovesta ulos. Ne googlettaa sun, ne käy sun Facebookissa. Ne luo sus tietyn kuvan, ja sun pitäisi olla sen kuvan mukainen. Ja jos et ole, niin sun ura on mukamas ohi, sun elämä on mukamas ohi. Ja kaikki ovet sulkeentuu. Se ei pidä paikkaansa, niin kuin sanon, jos sä siitä huolimatta teet paskan ensivaikutelman, mutta menestyt siitä huolimatta, niin kuin jotkut rocktähdit, filmitähdit, nörtit. Jotkut nörtithän, niin kuin Mark Zuckerberg, nehän on ihan sietämättömiä ihmisiä. Nehän on aina antanut helvetin huonon ensivaikutelman, kun ne on tehnyt, mutta kaikki haluaa tänä päivänä olla Mark Zuckerbergin kaveri, koska se on menestynyt ja se on se pointti. Sun täytyy löytää se oma juttu, mikä on sulle tärkeä, että seistä sen takana ja viedä sitä eteenpäin. Ja just niin kuin ensivaikutelma on vaan teollisuuden
teollisuuden alistamiskeino sulle. Sut yritetään henkisesti alistaa, että sä olisit heikompi kuin ne. Mutta että niin kuin Suomessa on puhuttu, että on työvoimapula sun muu, niin jos sulla on tietty taito, joita muulla ei ole, niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä peliteollisuus Suomessa kärsii valtavasta työvoimapulasta, joten jos sulla on erikoistaito niin kuin peliteollisuuden puolelle, sinusta tapellaan, vaikka sä olisit ihan kauhea ihminen. Ja tämän luennon pointti on just se, että pitää alkaa luottaa itteensä. Ja tärkeet on oppia tuntea oma persoona, mitkä on omat arvot, mitkä on omat tavoitteet, mitkä on omat unelmat, mitkä on omat luonteet, mitkä on luonteen vahvat puolet, mitkä on heikkoudet. Sen päälle aletaan rakentamaan lihaksistoa ja ulkonäköä ja sosiaalisia kontakteja ja tietoja ja taitoja, niin kuin englannin kieltä tai ATK-kielen taitoa. Että siis ensivaikutelmallahan on yritys se, että sut yritetään laittaa tiettyyn muottiin. Sä et saisi olla sä, vaan sun pitäisi olla tietyn muotin kaltainen, että sä voisit tulla. Ja ensivaikutelmalla annetaan ihan liian iso arvo. Ja sitä paitsi esimerkiksi, jos sä oot jonneen TV-ohjelmiin, esimerkiksi Big Brotherin, niin siellä on tietyt ihmiset, joita ne haluaa. Ne haluaa häiriköitä, ne haluaa suunsoittajia, ne haluaa kiltintytön, ne haluaa pahan pojan. Ne haluaa sitä, tätä ja tuota. Ja sulla on mahdollisuuksia vaikka kuinka paljon. Kuka on sanonut ensivaikutelmassa, että kun kaksi ihmistä kohtaa, niin minkä takia mun pitäisi tehdä vaikutus sinuun? Eikö sun pitäisi tehdä yhtä lailla vaikutus minuun? Sehän on just tämä pelimieskentän idea, että meillä on opetettu tämä kliseinen asia, että miehet mukamas jahtaa naisille. Naisilla on niin kuin seksuaalisesti enemmän vetovoimaa miehiin kuin miehillä naisiin, jokahan on siis täydellistä paskapuhetta. Siis naisethan haluaa seksiä yhtä paljon kuin miehet, jos ei enemmän, mutta siellä on justiinsa nämä huorittelut ja kaikki tällaiset, niin naiset ei vaan tuo omaa seksuaalisuutta niin kovasti esiin kuin miehet. Ja sen takia just ne, jotka hallitsee pelimieskentän metodit ja tietää nämä kuviot ja näkee tavallaan sen matrixin taakse, niin ne saa paljon naisia, tai sen yhden naisen, jos haluaa. Ne voi valita siitä sen yhden naisen monesta joukosta, kun ne, jotka ei näe matrixin läpi, niin joutuu ottamaan, mitä annetaan. Ja kaikki alkaa tollaisista pienistä asioista. Että oot sä saallis vai saallistaja? Että kun sä menet työpaikkahaastatteluun, niin menet sä sinne kerjäämään vai lähetkö sä sillä asenteella, että ne saa olla saatanan kiitollisia, jos ottaa mut töihin. Ja tää oli vaan, että meidän yhteiskunta on koko ajan, se ei ole valhellut, eikä tää ensivaikutelmakaan ollut mikään niinku valheellinen tai pahantahtoinen juttu, mutta se vaan perustuu niin kuin menneisyyden ajan maailmaan ja menneisyyden ajan arvoihin ja toimintatapoihin, joilla ei 2012 että hevon helvetin merkitystä enää. Et täytyy oppia olemaan sinut itsensä kanssa ja tuomaan sitä omaa itseä ja persoonaa esiin, välittämättä minkä ensivaikutelman se aiheuttaa.